vanhempi konstaapeli Sami Hurme. Joona Kesti ja nuorempi konstaapeli. Otetaan pieni puhallusratsia tosta tuolle festareita poistuvalle väelle. Tuossa on aika sopiva liikenne yhdelle partiolle pysäytellä. Ja mutka tossa justiinsa, niin ei kauheasti ehdi nähdä. Kiva paikka pysäyttää. Tää on ihan kunnossa. Hyvä. Kiitti ja illan jatkoja. Kiitti, illan jatkoja. Kiitos. No, siinä tuli reilut parikymmentä puhallusta yhteensä. Sitä luokkaa ei tainnut tulla yhtään Ei yhtään varähystä. Jengi oli hyvällä sykkeellä liikkeellä. Selvä päästä festari kanssa. Ihan huikealta tuo meininki tuolla näyttää. Ei tänään ollut aika rauhallinen. Mutta parempi se aina näin on. Joo, kyllä. Pääsee vähän vähemmällä. Kyllä, joo. Tuu hiki kun tekee töitä. Päivää. Niin. Tässä on poliisi. Mikäs pössis? Nousehan istumaan. Morjesta. Kukas sä oot? Missä asut? Kotona. Kotona? Älä. Mut nyt Niin et ole ihan sinne asti jaksanut mennä. Puhalla. Ota pilli suuhun ja puhalla. Ei kenkää suuhun kuin pilli. Kuule, itse pilli suussa. Selvä. Ei mulla mitään tilaa, vaan tää on minun normitila. Joo. Anna olla sen kengän vaan, niin nouse seisoo siitä. Älä rupea repiä minua. Ei kun nostettiin seisomaan sut. Elä jää Kiitos enää samoin. No joo. bilettää. Mä luulen, että bilet on Joo. käyty. Hyvä. Näytä meille mallia vielä, miten meet kotiin tuohon. Joo. Tästä on Jos se 15 on, niin se on tässä. Monokyyti ja matka jatkuu. ei mitään, enkä jää. Onkohan susta kotiin menijäksi? Näyttääkö tutulta herralta? Hyvä. Loistavaa. Me saatellaan sut kotiovelle. Niin eihän ole paljon portaita. Eli Luumäen Tepoililla työntekijä ilmoittanut jonkunlaista joukkotappelusta. Vähän saatettiin pudottaa ääntä ja vittuilla jollekin, mutta ne kävi meidänkin. Fyysistä kontaktia myö ei olla otettu kenenkään. Minkälaista kontaktia te otitte? Ehkä ollaan saatettu pudottaa ääntä ja vittuilla jollekin. Minun ei olekaan muuta kuin paitamme pitkin vittua. Kovalla rahalla olen ostanut tämän paidan. Äkkiseltään kuulostaa, että sitä on tullut mitä on pyytänyt. Joo, mutta ei myö näille niinku mitään, ei myö silleen vittuiltu kunnolla. Ei se oikein. Siihen, että se käy juota pillistä kiinni. Ei se siihen aikaan. Hyvä, no lyökää sitten ne päät yhteen mitä kellään on ja lähtekää. Nyt. Lähdetäänkö myös Ellille syömään? Varmaan, kun siellä varmaan saa ruokaa rahaa vastaan. No pannaan kiittimet ristiin, että ne ymmärtäis tosta. Sittenpähän tietää osoitteen. Koulukadulla oli tässä ihan Lappeenrannan keskustassa, niin jokun aikaa sitten on autoja spreijattu. Joku ilmoittaja on puhdistelemassa omaansa siinä ja lähtee vielä helposti pois. Eli tää sun auto toi. Sitten tuosta pari autoa ainakin tuonne päin. Ota kuvat niistä, otetaan nämä rekisteri, yritetään tavoittaa näitä omistajia. Sulla on tässä Koulukatu 30 kohdalla parkissa sun musta Astra. Siihen on maalattu kylkeä spraymaalilla töherryksiä. Yritetään ottaa vähän näytettä tästä maalista topsipuikkoon, niin tää näyttää sen verran tuoretta olevaa, että se vielä irtoaa jotenkuten. Laitetaan tähän näytteenottopaikka ja sitten auton rekkari. Tietää mistä se on otettu. Me tehdään asiasta rikosilmoitus. Te saitte aika hyvin ne putsattuakin. All right, mut hei, parempaa yönjatkoa. Samoin Hyvä, morjes.